Mä taas luo taas joka kuva. Onko nevän ollut? Ei tää kyllä mitään. Paikan, se on suurin piirtein. Mä en muista yhtään kumpaa suuntaa. Siinä meni joku muukin, mutta sitten se mun mielestä... Sattuko! Siinä kiinni vaan! Onko varautu? Joo. Kaverille, että nyt viittuttaa kärryä ajattelua johonkin ison vaan navista, missä on vähin pieni. Jaha. Tämä on 3 vuotta.